ollaan täällä Kauhavan ilmailunäytöksessä ja vessahätä iski ja piti lähteä vessaan. Tuo on aika tiukka tuo ohjelma, että jatkuvasti tapahtuu jotakin ja nytkin tuolla varmaan jotakin koneita näkyy tuolla. Arctic Eaglesit lentää tällä hetkellä. Puolustusvoimien pilatus. Se vaan lähti. Mä jäin oottamaan, että olisiko se joku näytös ollut, mutta ilmeisesti ei. No niin, nyt on tosiaan pari tuntia oltu täällä ilmailunäytöksessä ja aika tiukka aikataulu. 10 minuutin välein tuossa tapahtuu jotakin ja ei ehdi oikein käydä mitään kahvitaukoakaan välissä pitämässä. Nyt tuli pakko käydä kahvit tuosta nappaamassa. Ainoa oikeastaan semmoinen hiljainen paikka, missä täällä pystyy kuvaamaan omia juttujaan tässä röökipaikalla, että muualla on niin kova meteeli. No tuossa oli aikaisemmin oli yksi purjekone veti taitolentoa, sitten kaksi eri ekstraa, ne oli tosi hienoja. Ja Arctic Eagles veti ihan äsken ja nyt sitten Safirit olisi sitten kohta. Kohta lähdetään niitä katsomaan. Olis sitä ollut sen enempää. Seuraavaksi ilmaan nousevat Voikosken Safirit. Tunnelma on käsin tunnusteltavissa. Maavoimien tai NH90 kopteri. Se laittoi moottorit käyntiin ehkä tuossa noin puoli tuntia sitten. Ja sitten otettiin puoli tuntia ja katsottiin, kun se lähti pois. Olin väärässä. Kyllähän sittenkin aikovat esiintyä meille. Tulehde sieltä, saatana. Saakohan tuonne mennä? Ainakin sieltä saa ilmassa tavaraa. Mutta siis onkohan, tapahtuukohan tuolla jotakin? Olisi niinku ihan kiva, jos siellä... Nää on vaan kutsuvieraille nämä
nämä hävittäjävalmistajien tiskit, mutta kai täällä vissiin tavallinen kuolevainenkin ilmasta tavaraansa. Piti lähteä käymään tässä välissä takaisin autolla, kun jäi noin kameroiden laturit autolle. Ja tässä on sen verran paljon ollut jo hienoa ohjelmaa, että on jo toisesta kamerasta akku melkein loppunut. Vieläkö muistaisi, että mihin se auton laitto? Nyt teki sitten vierailu ulkoilmatapahtumien paras ystävä eli vesisade. Ja tuolla kun nurtsilla istutaan, niin mukava mennä takaisin semmoisen märkään nurtsiin istumaan. Mutta eiköhän sieltä joku kuiva paikka löydy. Tuolla taivaalla lentää joku lentokone, jota nyt en pysty kuvaamaan, koska kuvaan ennemmin omaa naamaa. Niin ollaanhan me sentään ilmailunäytöksessä. Nyt löytyi kaljaterassi. Minä en aja kotti. Tuossa oli äsken tommonen Sami Kontion tosi hieno esitys tuolla Extra 330. Ja nyt olisi vissiin tunnin tauko tässä ohjelmassa, mutta tuolla on varmaan kilometrin jono, niin pitää varmaan olla nälissä ja syö vasta yöllä. Nyt näyttää siltä, että taisimme jäädä ilman ruokaa. Kuvaatko sä itties? Kuva. On narsista. Kuoppa tuota DC-3 lähtee näköjään jonkun yleisölennätyksen heittämään tuossa justiinsa. Ja mitähän meillä on sen jälkeen ohjelmassa. Sen jälkeen alkaa olemaan noita suihkukoneita sitten loppupäivänä.